No niin, nyt me ollaan tultu paikan päälle ja kattokaa maisemia. Oi, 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 oi. Oi, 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 kun on hyvät maisemat. Jumman kautta. Mennään kattoon nyt näitä maisemia täällä. Voiko täällä mitään tehdä vai pitääkö mennä jonnekin muualle sitten? Mikäs talon käynyt? Kun täällä on näin puita karsittu näin saatavasti. Joo. Otetaanko luminen makkarapaikka? On se vähän lumessa ja siihen teet nuotion sitten. Joo, moro. Kylä lähtee, juu. Mennään nyt kattelee sitten tänne. Tänne päin, että mikä meidän savotta on täällä sitten tälle päivälle. Jes, täällä on kato, oi, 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 täällä on kirveet ja kaikki. Jes, jes. No niin, ei kun makkaraa paistaa, meillä on kirveet ja kaikki, ei kun tulet tekee näkkiä. Ei muuta kuin, täällä on juoppu täällä. Jotkut on juoputellut täällä, perkele. En tiedä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Puita ensinnäkin ja sitten Nyt hakeen puita. Nyt hakeen sitä puita. Kohta, tuo reppu menee tohon. Nyt kuuluu joku helvetin lentokoneen. Hei, tässä on kyllä tämä paperia. Laita reppus tuohon paperin päälle sitten. Noniin. Repu ajetaan tohon toisen kassin. Noniin. Nyt sitten hakemaan. Tuolla on paperia tuolla. Laita vaan sillä, ettei se kato kastu se pohja sitten. No niin, nyt me ruvetaan täällä sitten sapuskaa laittaa. Kirves on täällä. Ei muuta kuin oikein hyvää. Katsotaan kohta, kun me paistellaan makkaraa, saadaan tulet nuotioon, niin katsellaan hetken päästä täältä. No niin, me ruvetaan täällä paistaa makkaraa ihan kohta. Joo, ei muuta kuin nyt vaan puita äkkiä, niin perkele, että saadaan lämmintä. Nuotio tulee näihin kuvia tunteille. No niin, kattokaas, nyt täällä on nuotiot tulella. Tossa on onneksi toi, että me saadaan makkarat tohon kohta tohon laittaa ja nuotio alkaa olemaan valmissa täällä. Täällä sitten ollaan. Maisemat on kohdallaan ja kohta päästään lämmittele. Ai. Huhhuh. Joko vaan ajan saman tien puita. Ei oo ihan, vois tahtaa vähän se tuohon. Valmiiksi tähän näin tuoda tohon, että sitten lyödään lisää. Niin. Kattokaa, kuinka se oikein se tulee se siihen. Ja täällä on kaikki kohdallaan. Täällä oli kirves valmiina. Täällä. Ei me mentykään. Me mentiin toiselle paikkaan. Vähän lähempään tultiin tänne, missä mä aikaisemmin on käynyt makkaraa paistaa. Niin tultiin tähän sitten, että saadaan tässä paistaa makkaraa, kun täällä on kaikki valmiina. Mä en tiedä, jos siellä Kirskaanniemi on niin saatanan pitkä matka. Tai mä en ole siellä kertaakaan käynyt, niin sinne menee vähän etsiskelyksi. Niin tänne on helppo tulla tänne nuotiolle sitten. Paistaa makkaraa, niin ai. Nyt paistetaan makkaraa, yes. Ai. Vähän parta vähän jäätyy, tai mikä tupsu mulla on tossa, mutta sellainen tupsu vaan jäi tähän leukaan kiinni, että se ei siitä nyt hevillä irtoa mihinkään. Ja tällaisen, tän näköinen täällä tällä kertaa ihan on, kun olisi lapsen. Ihan kuin olisi niin sileä perisä kuin vastasyntyneenä tässä. Mulla on pois naamassa nyt, mutta ei siitäkään sen enempää. Että saatte vähän tällaista videoa täällä nuotion ääressä nyt. Voin sanoa, että nyt tulee sellaista materiaalia, että oksa pois. Tää lähtee. Ei tässä sen kummempaa. Lisää puita tulee tossa. Ja me jatketaan tässä nautiskelua näihin kuviin ja tunnelmiin. Hetken päästä taas lisää.